päin starttuotuu sen 100 metriä lopetseuris programmeelikt. Lähtöt on liikkeellä starttiin matkaan runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään 2 Starfire My Blue Chill. Havittelee kärkipaikkaa 5 Laurilas Faramir kuitenkin johtoon. 2 Starfire My Blue Chill on nyt johtavan kannoilla. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa 6 BVT Danger. Johtava rinnalle kyselemään kärkipaikkaa. Se näyttää irtoavan suosiolla, kun kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoralle 6 BVT Danger kärkeen. 5 Laurilas Faramir seuraa, 2 Starfire My Blue Chill on 3 sisällä, 4 sisällä, 3 Ketchup Wurst. Tämä rinnalla toista rataa. Ensimmäisenä ravaa 1 Andre ja 16 mennään avauspuolikas. 4 Stormy Wise tulee toista rataa toisena, 3. 8 Glenne ja 7 Twin Quitte taivaltaa sisärataa viimeisenä eli 5. Takakaarteesta 1400 metriä matkaa maalinen 6 BVT Danger jatkaa kärkipaikalla. Nyt etenee vahvasti toista rataa pitkin 1 Andre kohti kärkihevosta. Sen takana on 4 Stormy Wise toisessa ulkona, johtavaa seuraan 5 Laurilas Faramir, 2 Starfire My Blue Chill, 3 sisällä ja etusuoraa tullaan. 3 Ketchup Wurst puolestaan 4 sisällä ja 1000 metrin väliajaksi saadaan 17.0. Viimeinen kerros käynnistyy, 8 Glenn on 3 ulkona, 4 ulkona, 7 Twin Quitte ja kärjessä jatkaa 6 PVT Danger, puolittain sen rinnalla 1 Andre. 5 Laurilas Faramir seuraa johtavaa, 4 Stormy Wise on toisessa ulkona, 2 Starfire My Blue Chill on 3 sisällä, 3 ulkona, 8 Glenn, 4 ulkona, 7 Twin Quitte ja sisärataa viimeisenä 3 Ketchup Wurst. Viimeistä kertaa takasuoralle ja ensimmäisessä karteessa kärkipaikan hakenut 6 BVT Danger jatkaa johdossa. 1 Andre on puolittain rinnalla ja vauhti alkaa hiljalleen kiihtyä. 3. puolikas aikaan 17.0. 4. ulkoa 7 Twin Quitte, 3. kohti kärkeä, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy. 4. Stormy Wise jää toiseen ulos, sitä kiertää 3. 7 Twin Quitte, 8. Glenn on 3. ulkona. 5. Laurilas Faramir seuraa johtavaa 3. sisällä 2. Starfire My Blue Chill. Kärjessä pitää hyvää vauhtia 6. BVT Danger. 300 metriä matkaa maaliin, 1. Andre on vain sen tuntumassa, kun ollaan kaartumassa loppusuoralle. 5. Laurilas Faramir tulee sisärataan rinnallaan 4. Stormy Wise, tätä kiertää 7 Twin Quitte, 6. BVT Danger johtaa 5 metrillä, 100 metriä matkaa maaliin. Kakkosena on 1 Andre, sitten 3. on tiukempaa. Ensimmäinen lähtö numerolla 6 BVT Danger. Viimeiset 500 metriä 14.0, siis 500 metriä 14.0. Seuraavan lähdön kaksi esittelyyn 11 minuuttia. 11 minuuttia rattiin depilering loptvo. Ensimmäisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 6, BVT Danger, 16.3 voittoaika. Ihan ensimmäinen startti.
Tässä etusuoralla esittäytyy illan avauslähdön voittaja numero 6, BVT Danger. Hagalund Trotters Oy on BVT Dangerin kasvattaja. Team Zorro Espoosta omistaa ja Tuomas Korvenoja ohjasti voiton ja valmentaa. 16.3 oli voittoaika ja tämä oli BVT Dangerin uran ensimmäinen startti ja heti avausstarttiin tuli voitto. Oikein lämpimät onnittelut.